Tervetuloa Applevol-podcastiin, rakas kuulija. Täällä me pureudutaan naisen hormonitoimintaan ja kokonaisvaltaiseen terveyteen. Ja tänään mä haluan puhua siitä, miten normaali ei ole sama asia kuin optimaalinen, kun puhutaan hedelmällisyydestä. Eli mä haluan puhua tilanteesta, missä raskaus ei ala toiveista huolimatta, ja minkä takia normaali ei tarkoita optimaalista. Ja miksi raskaus ei vaadi vaan esteiden puuttumista, vaan miksi se vaatii oikeanlaisen ympäristön. Eli ehkä sulla tai teillä on tilanne, että on yritetty tulla raskaaksi, ehkä muutama kuukausi, ehkä paljon pidempään, mitään selkeää ei ole vialla. Sä tiedät jonkin verran omasta kierrosta, kierto tapahtuu, ovulaatio tapahtuu, ei ole välttämättä mitään diagnoosia, mutta kuukausi toisensa jälkeen raskautta ei kuulu. Ja sen sijaan, että sä saisit vastauksia esimerkiksi terveydenhuollolta, niin usein saa viestin, että odottakaa vielä, yrittäkää vielä ja katsotaan sitten X kuukauden päästä. Eli mä haluan tässä jaksossa pureutua siihen, että miksi kaikki näyttää normaalilta, niin mitä se oikeasti tarkoittaa ja miksei aina riitä. Eli kun raskaus ei ala, niin usein ensimmäinen reaktio voi olla, että nyt pitää mennä tutkimuksiin, tai ainakin aletaan miettimään sitä. Ja se on totta kai hyvä asia, mutta mä haluan tänään puhua siitä, että mitä tuolla tutkimuksessa mitataan ja mitä siellä ei mitata, ja miksi niin paljon siitä, mitä ei mitata, on oikeasti niin tärkeää, ja miten se on täysin meidän omissa käsissä. Eli tyypillisesti terveydenhuollossa katsotaan muutamaa keskeistä asiaa. Katsotaan, että tapahtuuko ovulaatio. Katsotaan ehkä, että onko perushormonit viitealueella. Katsotaan ehkä munanjohtimia, siemennestettä. Ja nämä on kaikki tosi hyviä, tärkeitä asioita. Mutta jos nämä täyttyy, niin todetaan usein, että kaikki näyttää normaalilta. Mutta tässä tullaan siihen, mistä mä sanoin heti aluksi, eli normaali ei aina tarkoita optimaalista. Normaali tarkoittaa, että ei löydy selkeää sairautta, että ei ole mitään selkeää, mihin tarttua. Mutta hedelmällisyys ei ole vaan sitä, että ei olisi mitään sairauksia. Hedelmällisyys on fysiologian huipputasoa, mitä tulee meidän kehon toimintaan. Ja naisen osalta se vaatii vahvan ja laadukkaan ovulaation, ei pelkästään ovulaation, vaan vahvan ja laadukkaan ovulaation. Ja sitä seuraavan riittävän progesteronin tuotannon. Eli progesteroni on luteaalivaiheen ja raskautumisen kannalta se kriittisen tärkeä hormoni. Ja se vaatii myös vastaanottavan kohdun limakalvon. Ja tähän liittyy keskeisesti muun muassa estrogeenihormoni. Se vaatii toimivan aineenvaihdunnan ja sen, että kehon puhdistusjärjestelmät, eli esimerkiksi se, että keho pystyy kierrättämään estrogeenia pois elimistöstä sen jälkeen, kun se on käyttänyt sen. Ja se vaatii ennen kaikkea hermoston, joka liikkuu joustavasti aktiivisen ja palautumisen tilan välillä. Ja nämä on yleensä asioita, joita ei mitata esimerkiksi tutkimuksissa. Usein tutkimatta jää se hermoston tila, eli onko keho sympaattisessa ylivireydessä, onko stressijärjestelmä jatkuvasti aktivoitunut, energiastatus on harvoin tarkastelussa, eli syöt sä riittävästi suhteessa kulutukseen, onko taustalla hienovaraista energiavajetta, saako keho riittävästi makro- ja mikroravintoaineita, entä verensokeritasot, tulehdusta ei yleensä analysoida syvällisesti, entä suoliston tila. Eli on tosi paljon asioita, joita on tärkeää tiedostaa, kun mietitään hedelmällisyyttä ja raskautumista. Eli kuten sanottu, niin normaali tarkoittaa sitä, että ei ole mitään ilmeistä estettä, mutta raskaus vaatii enemmän kuin sen, että ei ole mitään esteitä. Se vaatii optimaalista ympäristöä. Ja tässä kohtaa päästään tärkeäseen ajatukseen, joka on se, että raskaus ei ole vaan mekaaninen tapahtuma. Se ei ole vaan se, että munasolu kohtaa siittiön ja tapahtuu raskautuminen. Vaan raskautuminen on mahdollista silloin, kun keho saa johdonmukaisesti signaaleita turvallisuudesta. Eli keho kysyy jatkuvasti, onko nyt turvallista investoida valtavasti energiaa uuden elämän kantamiseen. Meidän aivot jatkuvasti skannaa meidän ympäristöä ja kehon tilaa ja etsii vastausta tähän kysymykseen. Eli turvallisuus ennen lisääntymistä. Mä haluan erottaa kaksi asiaa, jotka menee usein sekaisin. Stressaaminen on tunne ja stressi taas on fysiologinen tila. Eli sä voit sanoa ja kokea, että sä et
koe olevas stressaantunut. Itse asiassa tosi moni nainen, kenen kanssa mä juttelen, niin sanoo tätä. Ja se on se oma kokemus, se on täysin validi. Sulla voi olla sellainen olo, että sä elät suht rauhallista elämää, sä oot tehnyt sen eteen paljon töitä, mutta samanaikaisesti sä oot myös hyvin tuottava ja tehokas töissä ja elät semmoista aika vauhdikasta elämää ihan vaan sen takia, että elämä vaatii sitä tässä kohtaa. Sulla on ura, sä teet töitä, sulla on paljon erilaisia rooleja elämässä. Sä voit nukkua ihan kohtuullisen hyvin ja just kokea, että elämä on suht rauhallista. Mutta silti se meidän hermosto voi olla jatkuvassa valmiustilassa. Eli stressi biologisessa mielessä tarkoittaa sitä, että meidän kehon hälytysjärjestelmä on aktiivisena. Ja tätä säätelee meidän HPA-akseli, eli hypotalamus-aivolliseke lisämunuaiset akseli. Kun tämä järjestelmä on aktivoitunut, niin meidän keho erittää kortisolia ja muita stressihormoneja, koska sen ensisijainen tarkoitus on pitää meidät hengissä siltä uhalta, eli siltä stressisignaalilta. Ja lyhytaikaisena tämä on täysin normaalia, tämä on jopa hyödyllistä, mutta ongelma tulee siinä, että jos meidän hermosto on pitkittyneesti siinä sympaattisessa ylivireydessä, niin keho alkaa priorisoida selviytymistä. Ja lisääntyminen ei ole selviytymistoiminto. Kortisolilla, eli sillä stressihormonilla ja progesteronilla, joka on meidän lisääntymisen kannalta äärimmäisen tärkeässä roolissa, niin niillä on yhteinen esiaste, pregnenoloni. Kun keho tarvitsee jatkuvasti stressihormoneita, niin se voi ohjata resursseja pois lisääntymisestä, eli muun muassa progesteronin tuotannosta. Ja ennen pitkää meidän koko hormonaalinen orkesteri, eli meidän kehon hormonitoiminta ja meidän kiertohan on semmoinen mieletön hormonaalinen orkesteri, niin ennen pitkää se sopeutuu siihen kuormitukseen. Ja me ei itse asiassa usein tunnisteta tätä kuormitusta itse, koska meidän keho on sopeutunut siihen. Meidän hermoston tila vaikuttaa ovulaation laatuun, luteaalivaiheen vahvuuteen, kohdun verenkiertoon ja implanaatioherkkyyteen. Ja tämä on kaikki tosi hienovaraista, ja tätä ei näy yhdestä verikokeesta. Yksi mittari, josta me saadaan suuntaa meidän autonomisen hermoston joustavuudesta, on HRV, eli sykevaihteluväli. Ja tämä on vain yksi mittari, ei todellakaan pakollinen, mutta jos huomaa ja mittaa HRVtä ja huomaa, että se on jatkuvasti hyvin matalalla, niin se voi viitata siihen, että hermosto ei palaudu kunnolla, tai hyvin todennäköisesti viittaa. Eli että keho on enemmän siinä valmiustilassa kuin turvan ja palautumisen tilassa. Ja tästä tullaan siihen kaikista tärkeimpään ajatukseen, eli keho priorisoi aina selviytymistä ennen lisääntymistä. Jos järjestelmä eli elimistö tulkitsee ympäristön kuormittavaksi, olipa se fyysistä, psyykkistä, emotionaalista tai metabolista kuormitusta, niin se ei priorisoi raskautta. Se ei tee sitä sen takia, että se rangaitsisi meitä, vaan se tekee sen takia, että se suojelee meitä. Se toimii biologisesti niin kuin sen kuuluu toimia. Eli sen takia kysymys ei ole, että stressaanko mä liikaa, vaan kokeeko mun keho olevansa turvassa. Turvassa energiansaannin osalta, turvassa kuormituksen osalta ja turvassa suhteessa omaan kapasiteettiin kannatella. Lisääntyminen ei käynnisty pakottamalla, me ei voida pakottaa sitä. Se käynnistyy silloin, kun meidän keho kokee, että se voi allokoida sillä riittävästi resursseja. Eli hermoston tila on yksi tärkeimmistä asioista pureutua silloin, kun sitä raskautta ei kuulu. Se on ensimmäinen asia, johon mä pureudun mun asiakkaiden kanssa Ready and Regulated-valmennuksessa. Ja tämä on hyvin hienovarainen prosessi ja on tärkeää tehdä inventaario, rehellinen inventaario omalle arjelle. Ja mä voin taata, että jokaisella meistä löytyy niitä asioita, jotka kuormittaa meitä enemmän kuin mitä me ymmärretäänkään. Ja kun me tehdään sille rehellinen inventaario ja tehdään päätöksiä meidän oman hyvinvoinnin ja terveyden eteen, tehdään tiettyjä kevennyksiä ja rajauksia ja aletaan tunnistamaan ja keventämään sitä meidän arjen kuormitusta, niin silloin on ihan valtava voima. Ihan suoraan meidän kehon fysiologiaan. Hermoston lisäksi, ja tietysti nämä on hyvin kytköksissä toisiinsa, mutta toinen hyvin yleinen, mutta samalla melko alidiagnosoitu tai alitunnistettu asia tai syy sille, että raskaus ei ala, on energiavaje. Ja mä en puhu nyt siitä, että ollaan alipainoisia, vaan tilanteesta, jossa kehon käytettävissä oleva energia ei vastaa sen kokonaiskuormitusta.
Tätä kutsutaan urheilumaailmassa nimellä Relative Energy Deficiency, eli suhteellinen energiavaje. Mutta tämä ei koske vain kilpaurheilijoita, vaan se koskee myös hyvin tavallisia, suorittavia, aktiivisia naisia. Energiavaje voi syntyä monella tavalla. Se voi tarkoittaa liian vähäistä kokonaisenergiansaantia suhteessa omaan kulutukseen. Se voi tarkoittaa liian vähäistä hiilihydraattien määrää, jolloin keho joutuu jatkuvasti kompensoimaan verensokeria stressihormonien avulla. Se voi tarkoittaa liian vähäistä rasvansaantia. Rasva on keskeinen osa meidän steroidihormoneita, eli meidän tärkeimpiä lisääntymishormoneita. Ja kun nyt mainittiin hiilihydraatit ja rasvat, niin se voi yhtä lailla tarkoittaa myös liian vähäistä proteiinin saantia, joka on meidän solujen rakennusaine ja kriittisen tärkeä, kun puhutaan raskaudesta. Energiavaje voi syntyä myös pitkistä ateriaveleistä, kroonisesta paastoamisesta, siitä, että sä ajattelet, että mä en ole nälkäinen aamulla ja sä jätät aamiaisen väliin. Se ei palvele sun hormonitoimintaa. Se voi myös syntyä liiallisesta liikunnasta suhteessa palautumiseen. Ja jos sulla on historiaa, jossa on ollut tiukkoja dieettejä, painonpudotusta, kontrollointia ja tietenkin jos sitä on edelleen tänä päivänä, niin se vaikuttaa todella paljon. Eli sä saatat ajatella, että mutta mulla on normaali paino ja se voi olla täysin totta, mutta normaali paino ei aina tarkoita sitä, että energiaa on riittävästi, koska keho ei arvioi vain painoa, vaan se arvioi saatavilla olevaa energiaa, varastoja ja turvallisuutta. Ja mä itse asiassa näen paljon sitä, että syödään liian vähän, siis moni nainen syö liian vähän. Ja keho saattaa mennä tästä säästöliekille, sellaiseen tilaan, että se hidastaa aineenvaihduntaa, koska se säännöllinen riittävä energiansaanti ei ole turvattu. Eli se vaikuttaa suoraan aineenvaihduntaan, mutta se vaikuttaa myös suoraan niihin signaaleihin, joita meidän aivot skannaa. Ja saa sen viestin, että okei, tämä ei ole turvallista, meillä ei ole riittävän tasaista ja riittävää energiansaantia. Ferritiini voi olla matala, se vaikuttaa suoraan hormonitoimintaan. Kilpirauhasen toiminta voi olla hienovaraisesti hidastunut. Nämä on kaikki kehon tapoja sopeutua tilanteeseen, jossa energiaa ei ole ns. Ylimääräistä. Ja tämä ei missään tapauksessa tarkoita nyt sitä, että tämä näkyy suoraan painossa, vaan tämä liittyy enemmän juuri aineenvaihduntaan, verensokeriin ja siihen energiasaatavuuteen. Ja energiavajetta voi olla, vaikka se kierto näyttää toimivan, ovulaatio tapahtuu, mutta usein ero on siinä, että se luteaalivaihe ei ole riittävän vahva. Progesteronitasot ei nouse riittävästi, koska se ovulaatio ei ole ollut riittävän vahva. Se ei ole kantanut tuottamaan riittävästi progesteronia, jotta se luteaalivaihe pysyisi yllä riittävän pitkään ja että se vuoto tulisi normaalisti, eli 3-5 päivää kirkkaanpunaista vuotoa, joka taas tarkoittaa sitä, että se limakalvo on rakentunut kunnolla. Ja jos se luteaalivaihe ei ole riittävän vakaa ja vahva, niin implantaatio ei saa riittävän vahvaa ympäristöä. Eli se munasolu voi irrota, mutta keho ei ole täysin valmis kuitenkaan kantamaan sitä raskautta. Tämä oli ensimmäinen osa kaksiosaisesta Miksi normaali ei ole optimaalinen hedelmällisyydessä -sarjasta. Eli ensi viikolla jatketaan tämän saman teeman parissa ja puhutaan silloin muun muassa luteaalivaiheesta lisää, matalaasteisesta tulehduksesta, kilpirauhasesta, miehen roolista. Jos se, mitä sä kuulit tänään, resonoi, sulla on aktiivinen raskaustoive ja sä haluat valmistella sun kehon fysiologian sitä raskautta varten ja sä haluat siihen tukea, sä haluat siihen prosessiin selkeyttä ja varmuutta ja sä elät uraorientoitunutta, melko intensiivistä arkea, niin mä haluan kuulla susta. Mä pyydän sua täyttämään shownoten linkistä löytyvän lomakkeen, niin mä kerron sulle sen jälkeen, että miten me voidaan edetä yhdessä. Mä en malta odottaa, että mä kuulen susta. Ja kiitos, kun kuuntelit tämän jakson ja kuullaan taas ensi viikolla. Moikka!